Moikka vaan! Ajattelin kuvailla, tässä on reilu viikko vielä jouluaikaa ja on ponin kanssa ajamassa niin tämmöisen pienen joulun alustervehyksen teille kaikille, jotka kirjojen sivuja seuraatte. Eli tosiaan niin toinen kirja tuli silloin ihan marraskuun ekapäivinä vai lokakuun viimeisenä päivinä siinä kuun vaihteessa ulos. Ja sen tiimoilta on tässä ollut kirjanjulkkareita ja pieniä tapahtumia muutamia. Ja kirja on lähtenyt ihan kivasti liikkumaan. Kiitokset siitä teille. Kiva, että se kiinnostaa ja kiva, että myös toiselle osalle on tarvetta. Ja tälleen talven aikana niin jotenkin tuntuu houkuttelevalta neuloa myös tänne talliolosuhteisiin uusia juttuja. Ja tässä nyt tosiaan ollaan lenkillä minun settikseni Joukon kanssa. Eli ajellaan reellä tänään tämmönen kevyempi, lepposampi lenkki. Ja tuo Setolka-kello kulkunen tuolla iloisesti kilkattaa ja siitä tulee semmonen kiva joulunen fiilis. Meillä on tässä mukavat maastot, missä pääsee mennä rauhassa. Tässäkin mennään nyt tämmösen maatila ohi niin naveta ohi, siellä lehmät kattelee meitä, niin tämmösiä pikkupolkuja ei tarvi aina olla tuolla autojen keskellä surffailemassa. Ja sen verran käsitöistä Joukolla ei ole nyt mitään neulottua tänään. Huovutettuja töitä meillä on mukana. Joukolla on tuolla länkien alla länkipatjat ja sillä alla sitten tuo Setolkka-patja, niin ne on huovuttanut itse villasta. Ja sitten täällä on itellä reessä pylly alla lampaan taljetta. Sen verran villaa ja lammasta mukaan. No hei rouva lehmä! Tää on tosissaan kiva kun nähdään tällä lenkillä aina muita eläimiä, niin poni kivasti tottuu. Moikka! Tää on ihana, kun nuo pihattolehmätkin saa olla täällä talvet kesät ulkona. Otappas Jouko vielä. Brrr. Ja taas vielä siellä on kavereita. Iso kasa. No, hyvä. Mennään. Mennään. Ja nyt onkin kiva tämmönen kuvailusää. Meillä on ollut pitkään tosi kovat pakkaskelit. Semmoista 15 pinttaa vähän yli vähän alle. Ja nyt on pitkästä aikaa tämmönen ehkä joku 5-6 astetta pakkasta, niin tarkenne pitää hetken puhelinta kädessä paljain käsin jutella teille muutaman sanan. Mutta eipäs tämän kummempia, ihan tosiaan tämmönen spontaani joulun alustervehdys ja kiitos kirjan saamasta kiinnostuksesta ja oottelen innolla sitten, kun alkaa tulla enempi kuvia sieltä, mitä olette neulonut kirjan neuleista, niin ja toki ensimmäisen kirjan neuleista myöskin, niin laitelkaa kuvia, niitä on hauska katsoa. Tästä kilinästä ja reennarinasta niin lähetän teille oikein ihanat rauhalliset joulutervehdykset ja vielä viikoksi mukavaa jouluodotusta ja sitten kaikille oikein rauhallista ja iloisaa ja valoisaa joulua ja hyviä neuleita joululomilla ja joulunpyhiksi. Kiva kun olit kuulolla. Moi moi!